Siksi Suomi käydään kanssa tuolla noissa lauluhommissa tuo terveyskeskuksessa, missä milloinkin sitten Jumala lähettää. Ja Helena aina sanoo, että pitääkö aina laulaa tuo ristin tietä näin. Se on mulle tullut lempilauluksi ja se on valtava sanoma se, että se vie kerran kotiin meidät tuo ristin tie. Ja tässä on tämä viimeinen säkeistö, että kaikki jääkööt vaan, humut riemutkin maa. Olin tässä
tuolla muuttotalkoissa ja yksi kaveri siinä sanoi, että en ole 3 viikkoon sitten ottanut pöhöniä. Mä sanoin, että mä en ole 13 vuoteen, kiitos Jumalalle. Ja niin se Jumala voi vapauttaa, näin niin kuin Kirsikin todisti, että tupakat jäi ja niin se jäi mullakin alkoholit ja tämmöiset, mutta ne on kuitenkin semmoisia oheisjuttuja. Kaikista tärkein on kuitenkin se sanoma, mistä kuultiin tuossa ekassakin kokouksessa, on kuitenkin se, että päästään kerran perille sinne taivaan kotiin. Ja se on ainut, on se Golgatan tie, joka kerran perille vie. Näin se on. Nyt Dimitri on luvannut meille laulaa jonkun laulun ja jos hänellä on sydämelläkin jotain, niin se on ok. Se on Dimitri nyt sun vuorosi. Ja on aina näitä teknisiä laitteita, niin tässä menee pieni hetki, että se saadaan päälle. Mutta haluatko sanoa, Timi, ensin jotain vai laulaa ensin vai kuinka tehdä? Ihan mitä vaan. Vaikka sanoa jotain, jos koet jotain. Rauhaa vaan kaikille omassa puolestani. Rauhaa. Tuossa matkalla, kun tänne ajoin, niin mietin, että tavallaan niin kuin Jumalan edessä olin semmoisella ajatuksella, että ei haluaisi aina puhua menneisyydestä ja niistä huonoistakaan asioista, mutta kiitollinen saan olla, erittäin kiitollinen olen Jumalalle siitä, miten hän on ollut tässä lähiaikoina joutunut olemaan semmoisissa määrätyissä taisteluissa ja tavallaan niin kuin voisi sanoa niin kuin osittain sodan keskellä. Ja on paljon kysymys ainoastaan siitä, että minkämoisella asenteella itse on ollut ja ottanut asiat vastaan ja onko niiden asioiden keskellä kääntynyt Jumalan puoleen vai onko lähtenyt toimimaan oman järjen päätelmien mukaan. Ja kyllä olen huomannut sen, että kun uskallamme vaan tarttua siihen Jumalan puoleen ja huutaa Jumalaa avuksi hädänpäivänä, kyllä se apu tulee sieltä. Ja en tiedä miksi näin on, mutta ehkä täällä on joku on semmoinen, mikä on semmoisen taistelun keskellä, mutta luota siihen, että kun uskallat luovuttaa kaiken Jumalalle, niin kyllä Jumala pitää huolen. Ja se siunaus, minkä Jumala haluaa antaa ihmisen elämään, niin se tulee ainoastaan niin, että kun me uskallamme luovuttaa kaiken. Ei Jumala halua meille kuitenkaan mitään pahaa, vaan ainoastaan hyvää. Ja monta kertaa tulee niitä vääriä ja huonoja valintoja elämään, jos me lähdemme oman järjen päätelmien kanssa tekemään ja tarttumaan asioihin, jos me olemme siellä niin sanottuna sodan keskellä. Niin melkein voisi sanoa näin, että sitä saa mitä tilaa. Mutta jos me käännymme Jumalan puoleen ja tilaamme tavallaan sieltä elämäämme apua, niin kyllä meille käy silloin hyvin. Sen verran voin sanoa, että on muutamien päivien aikana tapahtunut kaiken näköistä omassa elämässä, mutta sanotaan semmoinen niin valtava sisäisen rauha, minkä on tullut ja saanut Jumalalta, niin se on käsittämätöntä. Semmoista, mitä ei yksinkertaisesti tämä maailma ei voi antaa sitä rauhaa. Ja on ainoastaan siitä kysymys, että minkä asenne on mulla niihin elämän tilanteisiin, mitkä on elämässä ollut. Ei auta se, että jos mennään omalla minällä ja koitetaan tehdä semmoisia, voisiko sanoa kulttuurinomaisesti tarttuen niihin kiinni, kun se vaatisi tekemään niin toisin. Mutta mä taistelin näiden asioiden kanssa ja Jumalan eteen vein ja mä sanoin Jumalalle, että yksikään ihminen
ei tässä maailmassa pysty viemään minulta sitä matkalippua pois, minkä mä olen saanut Jumalan armosta tarttua siihen uudelleen kiinni. Ja tässä niin kuin kuultiin, Oskarin kohdalla ollut 13 vuotta ilman viinaa ja tupakkeja ja tämmöisiä, niin se on ollut mun omalla kohdalla kans näkyvä. Tästä on nyt reilu vuosi aikaa, kun mä oon saanut uudistua. Ja kyllä Jumala on ollut osoittanut tavallaan tällä aikaa, mitä on ollut, niin ihmeellisesti tullut sillä tavalla alueita ja asioita. Ja murehtinutkin joskus sitä, että kumpa joskus aikaisempaa olisin tehnyt tämän ratkaisun ja pitänyt tästä samalla lakiin kuin tänä päivänä. Mutta laulan tuon laulun ja Jumala siunatkoon jokaista ja uskalletaan luovuttaa kaikki Jumalalle. Olisi sitten meidän arkityömme tai joku ihan asiat, minkä kautta joutuu joskus painimaan ja taistelemaan, niin ainoastaan Jumalan avulla me saavutamme sen, että se siunaus näkyy, mitä Jumala tahtoo antaa, niin se näkyy meidän elämässä silloin, kun me luovutamme kaiken Jumalalle. Aamen. Sesi on ja kaipaan jälleen tuntea voiman sen, jonka tunsin kun ensi kertaa löysin Golgatan rakkauden. Kaikki syntini anteeks annoit, uuden hengen ja mielen sain. Käsi varsin niin vahvoin kannoit, olit voimani matkalla. Back out.
auttamaan. Elämä, mikä aarre on annettu mulle, niin vähän sen arvoa tänään. Ja lahjan kuitenkin sulle. Sydän harppuni kielet kiittämään viritän. Olen nuori ja tunnen, pitkä on päivien sato. Minä huilen vuosien yli ja kauaksi nään. Olen huomisen lapsia käsissä juhlan aattoon. Minä laulan aamuni kultaan kimmeltävään. Sinun ovesi elämän lujasti suljetut ovat. Vain niukasti luovutat päivän kerrallaan. Ovat joskus kätesi kovat ja armottomat. Sinun rystysi alla timannit puserretaan. Jeesus elämän antaja, muistuta minua siitä, että päiväni rientävä tarteeni loppuun saa. Suo viisaus etten turhaan tuplaisi niitä, joka sirpale siitä on kultaakin kalliimpaa. Käsi varteni nuoret elämän seppeltä kantaa, sitä riittävän näyttää ylitse huomiseen. Niin ehkäpä kohta tahtoisin kaikkeni antaa, jos käteeni saisin pienen muruseen. Olen nuori ja tunnen, pitkä on päivien sato. Minä huhuilen vuosien yli ja kauaksi nään. Olen huomisen lapsia käsissä juhlan aattoon. Minä laulan aamuni kultaan kimmeltävään. Aamen. No niin, rauhaa minunkin puolestani. Vähän arvotus, millä tuo ääni kestää, kun on ollut 4 kuukauden saarnatauko. Ja se ääni on aina kuitenkin semmoinen arvotuksellinen silloin, kun ei ole tottunut paljon puhua. Ja huomenna puhevastuu ja vielä maanantainakin, että mennään yksi päivä kerrallaan. Mutta ennen kaikkea käydään suoraan rukoukseen tässä tämän hieno laulun jälkeen. Kiitos Isä Jumala sun poikas Jeesuksen Kristuksen nimessä. Herra, kiitos tästä armopäivästä, Herra. Todellakin armopäivästä, Herra. Sä oot, Herra, ihmeellinen Jumala, Herra, ja olet tänään meidätkin tämän kuljettanut, Herra, sana kuuloon ja laulujen kautta, Herra, pohtimaan omaa elämäämme, Herra, ja ihmeellisellä tavalla aina otat meidän sydämet, Herra, käsittelyyn, ja tunnet, Herra, meidän kaikki sieltä äiti kohdustasti, idustasti, tiedät, mitä me jokaisen elämässä erikseen, Herra, tapahtunut. Ja tämä on meidän kaikkien tärkein päivä. Me rukoillaan, Herra, puhu meille, Herra, sillä tavalla, Herra, että me todellakin voidaan saada, Herra, sydämeemme semmoista, Herra, leipää, Herra, mitä me saadaan pureksia vielä, Herra, kun me täältä lähdetäänkin, Herra. Ei sen takia, että Make puhuu, vaan sinä, Jeesus Kristus, Pyhä Henge kautta. Kohtaa sinä ja johdata sinä, Herra, tätä puhetta. Aamen. Voisiko sitä paremmin lähteä puheeseen, kun siirrytään suoraan Kolkata keskimmäiseen ristitapahtumiin? Luukkaan evankeliumi 23 ja 46. Siellä sanotaan näin. Ja Jeesus huusi suurella äänellä ja sanoi, Isä, sinun käsisi minä annan henkeni, ja sen sanottuaan hän antoi henkensä. Ihmiset oli hylännyt Jeesuksia ristillä.
Ja ne ihmiset ei todellakaan ymmärtänyt, että he edessä oli Messias, vapahtaja, josta vanha testamentti oli ilmoittanut ihmisille jo vanhoja kirjoitusten kautta tähän hetkeen asti. Ne ei ymmärtänyt sitä, että siinä on Jeesus Jumala poika, joka sovittaa koko maailman synnin. Jeesus sai kokea ihmisten kautta kovaa pilkkaa siinä hetkessä. Jeesus ruoskittiin, Jeesus syljettiin. Jeesus pidettiin naurualasena ja sanotaan, että Jeesus lyötiin nyrkillä päähän. Jeesus tietää oikeasti, mitä on ihmisen elämä, rajuimmillaan. Mutta täytyy heti muistaa, että Jeesus oli sinun ja minunkin syntien tähden siellä pilkattavana ja kärsimässä ja ristillä. Vaikka ihmiset hylkäsivät Jeesuksen, niin tiedättekö, tärkeintä Jeesuksella oli se, että hän tiesi, mitä Isä Jumala hänestä ajatteli. Jeesukselle oli tärkeintä se, että hän tiesi, että Jumala, Isä Jumala tietää totuuden, mitä siellä ristillä tapahtuu. Vaikka ihmiset ei vielä siinä hetkessä ymmärtänyt, ja miksi hän on siellä ristillä. Sen tähden Jeesus antoi täydessä luottamuksessa henkes Isän käsiin, niin kuin hän sanoi tässä. Sinun käsisi, Isä, minä annan henkeni, ja sen sanottuaan hän antoi henkensä. Tärkeintä ja ensisijaisesti pitäisi meidän ja minun ja sinunkin elämässämme on se, että mitä Jumala tietää meidän elämästämme. Mitä Jumala ajattelee meistä. Ei niinkään se, mitä ihmiset ajattelee, mikä myöskin on tietenkin tärkeää, kun me vaelletaan uskovina. Mutta tärkeintä on se, mitä Jumala meistä ajattelee ja sen, että Jumala tuntee me paljon syvemmältä kuin kukaan ihminen. Ja se on lohduttavaa, että on joku, joka tuntee me elämämme, ja siitä ollaan tänään jo paljon kuultu. Siellä ristijuurella, siellä oli hallitusmiehiä, kun Raamatus lukee, ja sanotaan niin, tuolla Johanneksen evankeliumi 12.42-43, sanotaan niin, että useat hallitusmiehistäkin uskoivat Jeesukseen, mutta eivät fariseusten tähde kuitenkaan uskaltanut sitä tuoda julki, sillä he pelkäsivät, että he joutuisivat erotetuksi synagogasta. Ja sanotaan, että sillä he rakastivat enemmän ihmiskunniaa kuin Jumalan kunniaa. Tosi kohtalokas valinta, ajatelkaa. Mitä Jeesus itse sanoo Raamatussa? Jos te tunnustatte minut ihmisten edessä, niin minäkin tunnustan teidät Isäni edessä. Mutta jos te kiellätte minut ihmisten edessä, niin minäkin kiellän teidät Isäni edessä. Ja näin hallitusmiehet tuossa kohtaa, Jumala tietää, onko jälkikäteen tullut kääntymistä ja onko he tehnyt parannuksen elämässään. Mutta tosi kohtalokas valinta tuossa hetkessä. Ihmiset oli tärkeämpiä, mitä ihmiset ajatteli, kuin se, mitä Jumala heistä ajatteli. Uskoa tullut alussa sitten 24,5 vuotta takaisin omalla sohvalla sai Jumala armostua 4 päivän itkun jälkeen, syvä itkun jälkeen uskoa. Ja heti alusta asti Jumala alkoi konkreettisesti mullekin puhumaan, että Markku, sä olet nyt minun. On tärkeet Markku, mitä mä susta ajattelin, koska mä tiedän sun koko elämässä. Ihmiset ei tiedä sun koko elämä ajatuksia ja tekoja, mitä oot tehnyt, mutta mä tiedän. Luota minuun. Ja se aina muistaa, että tärkeintä on, mitä mä susta, Markku, ajattelen. Ja samanlainen monikos meistä muista, kaikista, ketä täällä on. Ja konkreettisella tavalla Jumala opetti sitä Raamatusta, mutta myös ihan tämmöisellä arkipäivien tapahtumien kautta. Mä muistan, kun mä olin ollut varmaan 2-3 vuotta uskossa. Ja sattui jo niin, kun oli jotenkin innokas sillä, Jumala antoi sitä intoa heti ja... Ja sain olla semmoisessa tilanteessa, että yksi nuori mies, tämmöinen saatanapalvoja, joka oli kaatanut hautakiviikin moni satoja ja muita. Ja se nuori mies tuli uskoa seurakunnan alttarilla. Ja mäkin sain silloin siellä jo sitten tämmöisen vähän niin kuin sielunhoitajana, jollain tavalla Jumalasta aluksi alkoi heti käyttämään, vaikka mä tulin ihan nollatilanteesta, ei ollut uskovia kavereita eikä mitään. Mutta olin mä siinä 2-3 vuotta ollut uskossa. Ehkä jo 4:kin. Ja tämä kaveri tulee siihen ja... Hän todellakin tuli uskoon siinä tilanteessa, luovutti koko elämänsä Jeesukselle, teki parannuksen, tunnusti syntisen elämän ja hylkäsi sen siihen ja itkusi silmiä ja pyysi Jeesuksen sydämeen herraksi. Ja seuraavan aamun mulla soi puhelin, kun mä herään ja tämä nuori kaveri soittaa mulle, Markku, tuuksä auttaa mua, kun mulla on niin paljon kaljapulloja tuolla
mun kämpässä, että tuuksä auttaa, niin viedään ne ton automaattiin, niin hän saa nekin sitten rahaa niistä ja muuta, että pääsee eroon niistä kaljapulloista. Ja no mikä olisi mieluisampi kysymys, kun lähtee tämmöisessä tilanteessa auttaa. Ja niin me mentiin siellä lähimpään City Markettiin ja mä muistan, mullakin oli 3-4 kassillista niitä tyhjiä pulloja ja sillä on yhtä paljon täällä uskoa tulleen nuoren miehen. Ja sitten kun mä aloin laittaa niitä pulloja, kaljapulloja siihen, niin jostain syystä mä katsoin City Marketin kassalle, ei hyvää päivää, siellä on uskova yksi nainen. Ja mä oon tässä 4 kaljapulloja 4 säkkiä täyn kädessä ja tiedättekö, tuli heti semmoinen inhimillinen ajatus, nyt mun täytyy lähteä sanoa sille, että en mä oo näitä juonut. Ja tiedättekö, siinä hetkessä Jumala opetti, että tärkeet mitä hän ajattelee. Mä en ehtinyt lähteä sinne, vaan Pyhä Henki sanoi mulle, että Markku, mä tiedän, että sä oot niitä juonut ja se on tärkeintä. Se oli ensimmäinen opetus siitä, että on tärkeitä. Ja Jumala todellakin on ihmisten synänte ainoa syvällinen asiantuntija. Jumala tietää kaiken, meidän ei tarvi selittää. Me tiedetään, että Jumala myös valittaa meitä erilaisia tehtäviä. Jeesus kutsuu opetuslapset aikoinaan seuraamaan. Ja Jeesus sanoi tämmöiset sanat näille opetuslapsille. Te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää ja että teidän hedelmänne pysyisi. Jumalan valinnat on kuitenkin erilaisia, mitä me ihmiset parhaimmatkaan inhimilliset ajatukset, kun me valitaan jotain jonnekin tehtäviin, vaikka seurakunnissa. Jumalalla on siihen veto-oikeus, hän tietää. Ja niinpä sen aikaiset ihmiset tänään jo kuultiin, että ei ne opetuslapset ollut kauhean kummoisen olosi ihmisten silmissä. Vaan moni päinvasto protestoi ja mietti varmasti mielessä, että millä Jeesus kutsui nämä kalastajat ja tämmöiset, jotka oli silloin syntisimpiä ihmisiä, kalastajat ja paimeni ja mitä kaikkea siellä oli, niin kutsuttiin seuraa Jeesusta. Ja tulli miehiä, epärehellisiä ja muita. Niin kuitenkin nämä miehet ajatteli, että nämä on mitat täyttämättömiä, halpa-arvoisia, että ei tommosia kyllä Jeesuksen olisi kuulunut kutsua. Varmaan ollut kateut ja kaikkea, että ei tommosia ihmisiä. Nämä ei ollut todellakaan nämä opetuslapset käynyt sen aikaista mitään Jerusalemin yliopistoa tai raamattukouluja ja mitään muutakaan tämmöisiä. Ja ne oli koulukäymättömiä, oppimattomia, niin kuin raamattukin todisti, kun Pietari siellä julisti evankeliumi, niin ne ihmetteli, että nämä on koulukäymättömiä, millaiset tollain puhuu. Mutta kysymys onkin Jumalasta, Jumala Pyhästä Hengestä, joka tietää sen, kun hän meidän kutsuu jonnekin, niin me avataan suu ja Pyhä Henki hoitaa loput. Ja meidän persoonat ja kaikki on niin tärkeitä näissä. Mutta Jumala tiesi kuitenkin, että näistä opetuslapsista tulee just sopivia astioita hänen käyttöönsä. Miksi? Sen takia, koska Jumala tiesi, että Jeesuksen 3-vuotinen luomuopetus ja Pyhä Hengen voima teki näistä hauraista ja persoonallisista ja vähän eriskummallisistakin opetuslapsista, niin teki niistä todellakin rohkeita Jeesuksen todistajia. Koska Jumala teki sen työ Pyhän Hengen kautta. Jeesus, ajatelkaa, luomu opetti niitä. Se on jotenkin hieno, mutta tänä päivänäkin Jumala opettaa, vaikka me ei nähdä Jeesusta. Pyhä Henki opettaa meitä niihin tehtäviin, mihin Jumala valittaa. Jumala tuntee todellakin meidän paljon paremmin kuin me itse itsemme. Ja niin mä itsekin olen sitä omaa kutsumustani monta kertaa miettinyt ja jälkikäteen mä oon niin kuin tajunnut jotain siitä, että miksi Jumala mut erotti evankelistaksi ja vielä, että mun niin kuin päätyö on ollut nyt 13 talvea tuolla Espanjassa, 9 talvea Teneriffalla ja nyt 4 talvea Fuengirolas Manner-Espanjassa prostituutio ja huumekäyttäjien tämmöisten nuorten ja vanhempien keskuudessa. Niin ei sitä olisi ikinä voinut ajatella siinä hetkessä, kun mä omalla sohvalla tuli uskoon ja luovutin elämäni siinä parannukseteon jälkeen itkusena huusi Jumala puoleen, anna jes mun kaikki syntini anteeksi, luovutin elämä siinä, että Jumalalla oli tämmöinen suunnitelma, mikä tuli toteen 12 vuotta sen jälkeen, kun mä tulin uskoon. Mutta jälkikäteen on tajunnut, että miksi Jumala johdatti mun sinne lähihoitajaksi, päihde- ja mielenterveyden
opintoihin ja kaikkeen, kun mä olin ennen pullakuski, mutta Jumala tiesi, että mä tarvin sitä taitoa, mutta mä en todellakaan silloin tiennyt. Ja se on tosi tärkeetä, varsinkin silloin, jos Jumala erottaa, anteeksi, jos ihmiset rupeaa erottamaan toi siis Jumalan valtakunnan työhön omilla ajatuksillaan. Että toi jo sen tuntunen ja näköinen ja olon, että toi jo varmaan hyvä siinä koko päivä toimisessa Jumala valtakunnan työssä 24-7. Niin on tullut monia tosi pahoja erehdyksiä ja seuraamukset on ollut tosi surullisia. Koska jos meidän erotetaan Jumala valtakunnan työhön koko päivä toimisesti, niin se on äärettömän tärkeää, että Jumala on sen kutsu takana. Koska Jumala myös hoitaa kaiken. Mä oon itse sen huomannut. Hän sanoi vaan, että Make, tee se, mikä hän antaa, niin hän pitää susta huole taloudellisesti ja kaikella tavalla. Ja hän on ne kaikki asiat ja muut, talousasiat ja muut ja kaikki järjestänyt. Ja silloin, kun Jumala on siinä takana, niin se on, toimii se homma. Ajatellaan, kun apostolien teot täällä 13.23 Antiokia seurakunnan, ne oli Jumala edes tekemässä palvelusta. Ja ne siellä paastos ja etsi Jumala tahtoa, niin keskenäitte paastoja tämä palveluksen, niin Jumala pyhähenki puhuu, että erottakaa minulle Barnabas ja Saulus siihen työhön, johon minä olen heidät kutsunut. Pyhähenki äänellä erotti, tässä ei lue sit kuka niistä kuuli tai näin, mutta tuli selvä ilmoitus. Eli Jumala sanoi, että erottakaa Paavali Barnabas tähän työhön. Ja me tiedetään, mikä oli seuraukset siitä, että hän erotti, Jumala sai erottaa Barnabakseen ja Paavali siihen työhön. Julistaa evankeliumia, lähtee sinne lähetysmatkoille ja millaista kaikkea vastustusta siellä oli, tappouhkauksia ja kaikkea, mutta Jumala oli Paavali kanssa. Jumala oli Barnabaksen kanssa, mutta he oli täysin riippuvaisia siitä, mihin Jumala oli kutsunut, täysin riippuvaisia Pyhän Hengen johdatukseen ja siihen, että he piti lyhkäiset tilivälit, joka päivä Jeesus oli numero ykkönen. Ja niinhän se kuului ilman tämmöistä näkyvääkin palvelutyötä olla aina. Ja mä oon siitä tosi kiitollinen ollut aina, että se sama Pyhä Henki, joka puhuu Barnabaalle ja Paavalille ja erotti heidän siihen työhön, sama Pyhä Henki puhuu mulle mun omalla sohvalla ääneen sen, että Markku, nyt hän erottaa sun evankelistaksi. Ja eikä se ole sooloilu, koska Pyhäkin puhuu se onneksi sen aikaisella paimenellekin. Että Jumala ei tee mitään semmosia arvailujuttuja, vaan Herra varmistaa ja silloin on hyvä lähteä. Mua kauhistuttaa semmoinen, kun tänä päivänä on niin paljon opetusta, varsinkin nuorille, että unelmoikaa suuria. Herra työs, unelmoikaa suuria. Siinä lähdetään se oma unelma perään jossain niin kuin, siihen palvelutyöhön niin kuin, omien unelmien kautta. Kyllä mä oon tullut semmoiseen johtopäätöksiin tässä 24 vuoden uskoloaikana, että ne omat unelmat on moneen kertaan romutettu. Ja kun Jumala on kutsunut palvelutyöhön, niin ei sillä lähdet rallatella ja tuuletella, että mun unelma toteutuu. Vaan sillä lähdetään aina Herra palvelutyöhön, varsinkin jos hän erottaa meidän koko päivä toimisesti, niin sillä lähdetään pienen, koska Herra on vaan heikoisväkevä. Että tämmöistä opetusta on paljon, ei pelkästään edes amerikkalaisilla saarnaajilla, vaan sitä on jo Suomessakin. Ja tosi surullinen, kun kutsutaan omilla unelmilitteissä johonkin näkyviin palvelutöihin. Ja täytyy aina muistaa, näkyvä tai näkymätön palvelutehtävä, se on tärkeintä, että me ollaan siinä uskollisia Herralle. Meillä on kaikille pieni peltosara annettu. Jumala on tiennyt sen jo ennen kuin me ollaan tultu uskoon. Ja Herra kasvattaa meitä arjen keskellä, meidän tietämättä. Ja me kastellaan sitä omaa pientä peltosaraa. Kuokitaan ja kastellaan, ja sitten kun kaikilla on se pieni peltosara, on se näkymätön tai näkyvä, kun me ollaan uskollisia, niin siitä muodostuu Herra elopelto. Ja silloin myös Jumalan maailmassa tapahtuu, että ihmisiä jopa tulee uskoa. Mutta tehdään se oma osa. Kahvikeittäjä tänään näilläkin juhlilla palvelee Herraa siinä Jumalan elopellolla. Kaikki mitä teette, tehkää ne se niin kuin Herralle sydämestänne, eikä ihmisille. Tietään, että te saatte palkaksi perinnön, niin te palvelette Herraa Jeesusta Kristusta.
Ja nämä taistelut ja kaikki muut, niin välillähän se on niin kuin verta, hike ja kyynele, koska meidän vastustaja on se sieluvihollinen saatana. Se vihaa kaikkea työt Herralle. Kyllä se silloin antaa meidän rauhas tehdä, jos me ollaan oma kutsuman jossain paikoissa ja mennään. Mutta se, että kun me tehdään Herra työtä, niin sen täytyy olla Herra kutsu takana oikeasti. Koska muuten me ei pärjätä. On mielenkiintoista katsoa ensimmäinen Samuelin kirja. Varmaan tuttu kaikille, mutta aina hyvä muistuttaa näistä. Jumala antoi käsky Pyhän Hengen kautta. Puhu suoraan profeetta Samuelille. Samuel kuuli Jumalan ääni suoraan. Aina Jumalasta hän johdatti. Ja sanoi, että ota öljysarvi ja laita sinne öljyä ja mene tämmöisen Iisai-nimisen miehen luo Betlehemiin. Sillä on 8 poikaa siellä ja valitse, voitele siellä tulevaksi Israelin kuninkaaksi yksi hänen pojistaan. Ja sitten kun hän menee sinne, niin tämä Iisai isä toi siihen pojat esiin ja hänhän toi ihmisen ajatuksia siihen kaikkeista kookkaimmaa, että toi varmasti on se tuleva kuningas, minkä Jumala on tarkoittanut. Kun he sitten tulivat, hän näki Eliabin, eli ajatelkaa profeetta Samuel, joka oli kokenut jo tässä kohtaa, oli meritoitunut todellakin sillä ja oli nähnyt monet taistelut ja oli tarkat aistit, mutta näin hän ajatteli. Kun he sitten tulivat ja hän näki Eliabin, ajatteli hän, varmaan on nyt tässä Herran edessä hänen voideltunsa, siis profeetta Samuel ajatteli. Mutta Herra sanoi Samuelille, älä katso hänen näköänsä, äläkä kookasta vartaloansa, sillä minä olen hänet hyljännyt. Sillä ei ole niin kuin ihminen näkee. Ihminen näkee ulkomuodon, mutta Herra näkee sydämen. Ja sitten tuotiin loput pojat, tämä isämielestä siihen, 7 poikaa. Ja sitten Samuel kysyi, että onko vielä joku. No on siellä yksi se nuori, no siellä tuolla noin nyt niin lampait kaitsemassa. Eli sano vähättelevästi, että ei se poika, no ainakaan voi olla se. Mutta Samuel sanoi, että hakekaa se poika. Ja heti kun se poika tuli siihen, niin sanotaan, että ja Herra sanoi, nouse ja voitele, sillä hän on tämä just, kenen tähden sä oot tullut öljysarven kanssa ja voitele hänet veljien keskellä. Ja Herran henki tuli Daavidin siitä päivästä yhä edelleen. Sitten Samuel nousi ja meni Raamaan. Ja me tiedetään, että Saul oli vielä Israelin kuninkaan jonkun aikaa, vaikka Jumala oli valinnut jo Daavidin seuraavaksi kuninkaaksi, koska Jumala hylkäsi Saulin. Mutta siinä oli Saul vielä kuninkaana, ja sitten sanotaan näin, että filistealaiset nousi sotarintaa israelilaisia vastaan. Ja siellä oli tämmöinen Sookon ja Asekan välille, ne kokoontui semmoiseen solaan, missä oli vuorerinne, toisella puolella oli filistealaiset ja toisella puolella vuorerinnet oli israelilaiset. Ja siellä oli tietenkin ylivertainen taistelija siellä filistealaisten joukossa, Koljat, niin kuin me tiedetään. Ja Koljat, aina kun se Koljat tuli esiin ja se huusi sieltä, että jos teitä löytyy joku taistelija, joka haastaa minun ja voittaa minun, niin me tullaan palvelemaan filistealaiset teitä loppujääksi Israelin kansaa ja toisipperi. Jos he hävii, niin sitten taas he tulee Israelin kansa palveltavaksi. Eli kumpi voittaa, sitä vähän kumman käsi nostetaan, mistä puhuttiin. Mutta samoihin aikoihin kävi, sanotaan, että aina kun tämä Koljat tuli esiin, niin koko Israelin kansa, Saul kuningaskin perääntyi. Ne pelkäsi niin paljon sitä 3-metristä miestä. Ja samoihin aikoihin sitten Daavidin isä Iisai sanoi, että mä annan sulle tämmöisen tehtävä, tässä on voi leipiä. Mene viemään ne niille rohkeille velipojille, kun niitä oli 3, jotka hän kutsui ekaksi Eliab ja sitten Abinadab ja Samma, ne 3 suurit, että ne on siellä nyt taistelee siellä Sauli sotariveissä. Vie niillä voi leipiä, mutta tuut heti takas. Ja just silloin, kun tämä menee viemään Daavid sinne sotarintaan niitä voi leipiä, niin ajatelkaa siinä hetkessä tämä Koljat taas tulee ja pelottelee siellä ja Israelin kansa perääntyy. Mutta sitten Daavid kuulee, että joka voittaa tämän Koljatin, niin hänellä annetaan, perhe tulee rikkaaksi ja hänellä annetaan tämä Sauli tytär ja hänen isä saa koko verovapauden koko loppuelämäkseen tämä perhe. Ja Daavid kuuli tän ja meni kysyä, että onko se näin, ja ei hän nyt kuitenkaan tietenkään minkään rahojen tähden mennyt palvelemaan Jumalaa.
Mutta sitten menee Sauli työ, että mä voisin mennä taistelemaan. Saul sanoi, että hei, sä oot nuorukainen, että on ammattisotilas tää Goliat. Mutta sitten paljastui se, että millä Jumala oli salassa kaikkien ihmisten silmissä, oli kouluttanut Daavidisia lammaspaimenessa tätä hetkeä varten, monta vuotta. Daavid sanoi Saulille, palvelijasi on ollut kaitsemassa isänsä lampaita. Jos leijona tai karhu tuli ja vei lampaan laumasta, niin minä hyökkäsin sen jälkeen, löin sen maahan ja tempasin saaliin sen suusta. Ja jos se karkasi minua vastaan, niin minä tartuin sen partaan ja löin sen maahan ja tapoin sen. Ja Daavid sanoi, Herra, joka on pelastanut minut leijonan ja karhun kynsistä, pelastaa minut myös tämän filistealaisen käsistä. Silloin Saul sanoi Daavidille, mene, Herra olkoon sinun kanssasi. Ja loppuu historia omalla tavallaan, mutta muistaa, että tämä on tosi tarina, millä Herra haluaa meitä rohkaista. Jumala antoi neuvo, hän otti sieltä 5 kiveä sieltä purosta, laittoi paimen laukkuun ja hänellä oli linko. Jos silloin olisi ollut joku urheilukilpailu, niin mä veikkaan, että Daavid olisi voittanut kultamitali. Se oli paras lingo pyörittäjä. Ajatelkaa, ensimmäinen osu heti ottaa semmoista kohtaa Goliattiin, missä oli pieni suojaamaton paikka. Koska Jumala oli opettanut Daavidin siellä tarkaksi linkoojaksi, se osui aina niihin eläimiin. Ja ei Daavid ollut nostanut mitään asiaa siitä tai kellekään elvistellyt ja sanonut, että Jumala on mun tällainen. Mutta tässä hetkessä hän sanoi, että mitä on tapahtunut hänen elämässä. Ja niin tapahtui, että Goliat kuoli. Daavid vielä katkasi se pää. Jumala oli kouluttanut Daavidin kaikilta sen aikaisilta ihmisiltä salassa. Ja näin tänä päivänäkin Jumala kouluttaa meitä Jumalan palvelutehtävää. Ei kannata hätäillä. Jos me mietitään Raamatussa, niin lähemmäs 14 vuotta meni loppujen lopuksi, kun tuo Paavalikin kutsuttiin vasta Jerusalemiin. Pöly oli laskeutunut ja hän oli siellä Jeesuksen jalkojen juuressa opetuksessa. Ja oli evankeliumikin sanonut, että mä en ole saanut tätä lihalta enkä vereltä, vaan Jeesus itse on kertonut tämä evankeliumi. Melkein 14 vuotta. Mooses oli 40 vuotta ja vielä toisen 40 vuotta. Ja sitten Herra viimeiseksi 40 vuodeksi kutsui hänen siihen palvelukseen. Ja monta muuta, jotka on kauan ollut opettamana. Mulla meni 12 vuotta siihen, mä olin ollut uskos vähän vuoden, niin joku tuntematon nainen laskee käden mun pääpäällä ja sanoo, että Herra tekee susta saarnaaja. Mä olin uskos vähän vuoden ja ne jäi ne sanat, mutta ne siellä eli mun tietämäti ja loppujen lopuksi Herra erotti omalla sohvalla, missä hän kutsui mun aikoinaan 12 vuotta takaisin uskoon, niin erotti pyhäinkin, erotti äänellään mun silloin saarnaajaksi. Evankelistaksi, että, mutta siihenkin meni se 11 vuotta. Eli Jumalalla ei ole aikaa, vaan hän tietää, mitä hän tekee. Muutama vuosi takaisin, niin muistakaa, että tärkeet, mitä Jumala ajattelee, ei se, mitä ihmiset ajattelee. Muutama vuosi takaisin oli lehtiotsikko, mistä mä ja myös kauhistui. Yksi tämmöisistä silmää tekevistä piispoista sanoi, että otetaan riski Jumala edessä, ja ruvetaan vihkimään homopareja. Ajatelkaa, otetaan riski Jumala edessä. Mitä riski ei tiedostettavasti voi eikä kannata ottaa Jumala sanan edessä, Jumala sana kohdalla. Jumala sana on iakaikkinen sana. Siellä on Jumala ajatukset, mitkä ei ikinä muutu. Ihmiset koittaa muuttaa oman näköiseksi näitä sanoja. Jumala ei tee kompromissei sanas kanssa. Päinvastoin. Hebrealaiskirje 4, 12 ja 13. Sieltä kun me katsotaan, kuin väkevä on Jumalan sana ja omalla tavallaan se Jumalan pyhyys. Sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Ja tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen nivelet sekä ytimet ja on sydämen ja ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Eikä mikään luotu ole hänelle näkymätön, vaan kaikki on alastonta ja paljastettua hänen silmänsä edessä, jolle meidän on tehtävä tili. Tässä on ero siitä, kuka on Jumala, kuka on ihminen. On paljon tämmöistä menestysteologiaa, uskosana, oppia ja muuta, missä ihminen korotetaan pikkujumalaksi. Ihminen on kuulemma sama
Sanotaan, että se usko, mikä oli Jumalalla, niin meillä on se sama usko, millä me voidaan siirtää vuoriin ja kaikkea muuta. Oletteko nähnyt niin tämmöistä, kun aina niin kuin, vähän niin kuin pullistaa, niin onko ketään siirtänyt vielä vuorta näistä menestysteologeista? Kuka ei tule ikin sitä tekemään? Jumala on Jumala, Jumala sanalla loi maailma. Se oli Jumalan työ, mutta me tehdään tietenkin sitten näitä palvelutöissämme, mihin ennen kaikkea Jumala on kutsunut meidän julistamaan evankeliuma ihmisille, eikä korottaa itsemme niin, että meillä tulee joku hengelliset siivet. Herra osaa kyllä sitten romuttaa. Kaikki synti, kaikki pimeyden teot meidänkin elämässämme, me tehdään Jumalan silmien edessä, ajatelkaa. Mikä ei ole meidän salasme elämässämme, ei hyvät teot eikä syntiteot. Jumala näkee kaiken, koko ajan hän tarkkaa ja kiitos Jumalalle, hän lukee nyt tänään meidänkin kaikkien sydämet tässä, samaan aikaan. Jumala, joka sanoo, että ei hius karvakaan puto, etteikö hän sitä tietäisi ja näkisi. Niin Jumala näkee me elämämme niin, että mitä ei ole salas tänäkään. On hyvä pysähtyä vain miettimään, silloin kun on kiusaus. On suuri apu muistaa, kun on kiusaus, että synti ei ole vaan pelkästään jonkun säännön rikkomista, vaan se on sen persoona murehduttamista, joka antoi itsesi meidän tähtemme, joka oli siellä ristillä meidän tähtemme, kärsi meidän tähtemme. Niin silloin me voidaan ymmärtää myös se, että Raamattu lupaa, kun tulee kiusaus, niin Jumala on valmistanut pois pääsy. Valitaanko me lihallinen valinta? Vai hengellinen valinta? Sekin me tänään kuultiin. Jesaja kirja 29 ja 15. Siellä kerrotaan myös tästä, että millä Jumala näkee. Eli Jesaja kirja 29 ja 15. Jumalan näkökyky on ollut vanhassa testamentissa ja uudessa testamentissa tänään aina sama. Jumalalla ei ole semmoista näköä, mitä nämä muslimit ajattelee, että heillä on tämä pitkä paasto ennen Ramadan, tämä kun ne paastoo joku kuukauden, niin he saa yöllä syödä, kun Jumala ei näe. Mutta en mä halua pilkat tietenkään, eikä meillä ole syytäkään pilkat, mutta heillä on tämmöinen ajatus, että he voi yöllä syödä, kun Jumala tai Allah ei näe. Mutta meillä on Jumala, joka näkee kaiken. Ihan kaiken. Ja vielä muistuta itteeni, Jesaja 29 ja 15. Voi niitä, jotka syvälle kätkevät hankkeensa Herralta, joiden teot tapahtuvat pimeässä, ja jotka sanovat, kuka meitä näkee, kuka meistä tietää. Jumala näkee ja Jumala tietää. Se on mahdollista, että me voidaan salata salaset syntimme seurakunnassa sisarilta ja veljiltä, mutta se ei ole mahdollista, että me voidaan salata ne Jumalalta. Täytyy aina muistaa. Me tehdään ennen kaikkea tili Jumalalle. Sinä ei pettää itseä, jos me eletään jossain salasynnissä ja ajatellaan, että ihmiset ei tiedä. Silloin me ollaan konkreettinen asia unohdettu. Jumala näkee ja rakkaudessaan muistuttaa, make, mä näen, tee parannus. Mene Jeesuksen eteen, tunnusta ja hylkää se synti. Ja se on niin kuin meidän osa. Kuka me ei tässä elämässä usko elämässä, niin kuin ollaan kuultu, se ei ole helppoa. Ja monet kiusaukset tulee ja lankeemuksetkin voi jollain tasolla tulla syntiin, mutta ei tee sitä enää tahallaan. Ihan vain Jeesuksen ja Jumalan tähden, mitä Jeesus on meidän puolestamme tehnyt. Muistetaan, että Jumala näkee kotiin. Se on tärkeää. Daavid ohjeisti poikaa Salomoa just ennen kuin hän oli lähdössä tästä ajasta. Daavid jätti Salomolle semmoisen ohjeen, että voiko tämä hienompaa ohjeet ihan oikeasti olla, minkä isä voi pojalle jättää viime hetkillä. Ensimmäinen aikakirja ja 28 ja 9. Daavid todellakin oli kokemuksellaan kokenut monenlaisia asioita elämässä ja niillä sanoilla oli painoarvoa ja otetaan mekin nämä samat sanat kohdallemme, mitä Daavid puhui Samuelille ja antoi hänen niin kuin testamentin. Ja sinä minun poikani Salomo,
Opi tuntemaan isäsi Jumala ja palvele häntä ehyellä sydämellä ja alttiilla mielellä. Sillä Herra tutkii kaikki sydämet ja ymmärtää kaikki ajatukset ja aivoitukset. Jos häntä etsit, niin sinä löydät hänet. Mutta jos luovut hänestä, niin hän hylkää sinut iankaikkisesti. Eli nämä on niitä valintoja. Liha vai henki? Loppuun asti. Paavalikin sanoi, että kuka voi mun pelastaa tästä kuoleman ruumiista. Kun Paavalikin katsoi ylhäältä niitä valintoja, kun se liha kuitenkin haluaisi meissäkin tehdä koko ajan syntiä. Se odottaa tuon kulma takana. Mutta meillä on kuitenkin annettu voima kuollettaa ruumiin teot ja ne lihalliset ajatukset Pyhän Hengen avulla. Meillä on kaikki työkalut annettu ja se on se valinta. Valitaanko me se Jeesuksen antama työkalu, joka on antanut meidän kaikkemme, meidän puolestamme ja joka on avannut tie kaikkeista pyhimpää ja tie ihan kaikki se elämä Jumalan luokse. David oli oppinut tuntemaan Jumalan rakkauden, mutta David oli myös oppinut tuntemaan Jumalan pyhyyden. Ja David oli myös oppinut tuntemaan, millä tavalla Jumala suhtautui syntiin hänen aikanaan. Ja me voidaan sanoa, että Jumala suhtautuu syntiin tänä päivänä yhtä vakavasti kuin vanha testamentin aikana. Jumala Pyhä Henki kirkastaa Jeesusta. Ja silloin kun meidän tulee, nostetaan syntimme esiin, Pyhä Henki nostaa synni, sanoo rakkaudellisen äänen, tee make parannus. Silloin Pyhä Henki kirkastaa Jumalaa, kirkastaa Jeesusta. Koska Jeesus sanoi, että kaikki minkä Pyhä Henki teille jakaa ja puhuu, kaikki on tullut Jeesukselle. Jumalalta. David myös oppi niin syvällisesti tuntemaan se totuuden se aviorikoksen jälkeen ja kaikkien. Hän sai synnit anteeksi, kun hän vuoden päivät kantoi sitäkin syntiin. Ja sitten kun hän sai tunnustaa ja hylätä sen, niin tuli onnellinen mies. Ja sanoi vielä sen jälkeen, että sinä tahdot totuutta salatuimpaan saakka. Ajatelkaa, ei Jumala ole niin kuin, me ajateltaisiin, että Jumala näkee vain pintapuolisen totuuden niin kuin ihmisetkin. Jumala näkee totuuden salatuimpaan saakka. Ja tämä kaikki on meidän hyväksi, koska ei me päästä ikin perille, jos me ei niin kuin ajatella näin rakkaudella, että kiitos Herra ja kiitos, että muistutaan tai välillä, että me pysytään sillä tiellä, kun me laulettiin Kolkata niin kuin ristille kotiinpäin vie koko ajan, vaan oikeasti se Kolkatan tie, ristin tie, mikä ei ole helppo tie. Mutta se on totuuden tie, koska Jeesus on meidän kutsunut. Ja haluan tähän lopuksi vielä kertoa tämmöisen henkilökohtaisen todellisen opetuksen Jumalalta. Jumala otti heti mun epärehellisyyteni ja kaksimieliset ja tämmöiset valheet ja kaikki muut, kun mä tulin uskoa, hän näki, että nyt make kohdalla täytyy alkaa heti työstää tätä. Ja todellakin uskoa tullut alussa, niin Jumala alkoi heti opettaa siitä totuudesta salatuimpaa saakka ja hänen näkökyvystään. Tapahtui niin, että mulla oli vuonna 97, 3 vuotta aikaisempaa uskoa tulo, niin mulla oli revennyt toinen akillesjänne, mä pelailin silloin divaritasoin vielä jalkapalloa. Ja okei, Sakari Orava, olympialääkäri, leikkasi se Turun yksityisklinikalla, koska oli hyvät vakuutukset jalkapallojoukkueessa. No, se sitten siinä muutama kuukauden kuntoutuksen jälkeen tuli peli kuntoiseksi keppien kävely ja muiden kanssa, ja Toni jäi semmoinen komianäköinen arpi. Hän on huippulääkäri, joka on leikannut huippu-urheilijoita ympäri maailmaa. Ja sitä mäkin vähän mietin, kun kolmannen divisioon jalkapalloilija pääsee saman lavetille, mutta se oli se vakuutus. Okei. Meni sitten se 3 vuotta, mä tuun uskoon, niin muutama kuukausi, tiedätte, mun repee tuo toinen jalka. Terve jalka, samanlain repes akillesjänne. Ja taas mä menin lääkäri luo ja ajattelin, että se kirjoittaa mun leikkausmääräyksen sinne Sakari Oravalle, kun viimeksi tuli kuntoon ja vakuutukset oli joukkueessa kunnossa. No sit mä ajattelin siinä, että selvä, ei tästä mitään. Ja lääkäri sanoo mulle sit siinä käynnille, että, tai oikeastaan se käynti menee ohi. Ja sit mä menen illalla nukkumaan ja mulla alkaa nousee hirveä olo tänne sydämeen ja olin kuitenkin ollut muutama kuukauden usko, se oli saanut sitä pumpulioloa ja lumivalkeet oloa oikeasti kokea. Ja sitten alkoi taas tuntua, että sydän alkaa painaa ja hirveä tuska. Keskellä yötä, mä olin vielä pullakuski silloin siinä ja yöllä kolme aikaa herää töihin ja en ollut puolen aikaa saanut minkään väittää nukuttua. Ja sitten mä olin siinä miettinyt, että sanoin Jumalallekin, että miksi tämmöinen olo, niin silloin mä kuulin Pyhän Hengen ääni sanoa, että Markku, sä oot valehdellut sen, todistanut väärin sen, millä sä oot loukannut. Sitten mä aloin miettiä, no niin joo,
koska lääkäri käski sanoa, että laita siihen, että joku on tuupannut sua, kun sä loukkasit siinä peliaikana. Se vakuutus ei korvaa muuta kuin sen, että jos toinen on aiheuttanut vahingon, ei sitä sitten. No mä olin vanhasta muistista laittanut sillä, kun minun kivisydän oli vielä muutama kuukausi takaisin ollut, ja mä tottelin lääkäriä, mä lääkärin syytä. Mä olin kirjoittanut, näin kävi. No sit tuli semmonen, että mä taistelin sit yöllä siinä vähän niin kuin Jumala kanssa, ja mä sanoin, että jos mä oon niin kuin väärin tässä nyt sit kerran tehnyt ja näin, niin mä otan nyt Raamatu ja lyö sormi siihen, että todista mulla vielä siinä jakeen kautta, että nyt on väärin tehty. Ja no Jumala kanssa ei onneksi voi taistella, se voittaa aina. Mä löin käden, mä pelkäsin, joko mä löin katsoa yli 36 000 jaet Raamatusia. Sieltä tuli Roomalaiskirje 13.5. Antakaa kaikille, mikä annettava on, kenelle vero, sille vero, kenelle tulli, sille tulli, kenelle pelko, sille pelko, kenelle kunnia, sille kunnia. No mä tajusin, että mä oon varastamassa vakuutusyhtiöt rahaa. Monihan ajattelee, että se on iso niillä rahaa. Ei Jumalalla ole mitään ero, onko se penni tai sentti tai miljoona. Se on vaan, että onko se oikein vai väärin. Ja okei. Sitten mä sanoin Jumalalle, kun mä menen aamulla töihin, niin mä heti kirjoitan sen jälkeen kirjeen ja lähetän ja tunnustan, että mä oon saanut väärän todistuksen. Mä menin töihin, aamulla pääsin pullapoikaan jo kuskin pois sieltä aamu 10 aikaa ja kirjoita kirjeen ja hyvä olo tulee ja laita se postiin, että mä oon valehdellut tämmöisen. Ja että oon vaikka valmis sitten maksamaan sen leikkauksen, missä oli 6000–11000 mummomarkkaa, ajatelkaa. Silloin oli vielä mummomarkat siinä alkuvuonna. Ja okei. Päivä menee eteenpäin ja mä soitan sitten yhdellä kaverilla Pori Vapikseen, että tuuksä Jami siunaamaan mun, että mä kerroin, että mä tein tämmöisen asian ja tein parannukseen. Mä en ymmärrä, että on parannusta silloin vielä sanalla, kun oli niin vähän uskossa. Mutta kuitenkin tein tämmöisen ja tuuksä siunaa, että mä saan oikein rauha siitä. Jami rukoili mun puolesta, nosti käden, lähtee pois. Tunni pari oli hyvä olo, mutta taas se alkaa se sydän muistuttaa. Sitten mä sanoin just nämä sanat, että kun mä olin lukenut, että niin kuin veriruskeat synnitkin muuttuu lumivalkoiseksi, että miksi mulla taas on tämmöinen olo? Pyhänkin puhui seuraavainen uuri kerran. Markku, sä oot valehdellut sun päivämäärä. Sitten mä aloin miettiä, no niin joo, kun se lääkäri sanoi, että kun se on 2 viikkoa, kun täytyy ilmoittaa se vahinko, niin se täytyy olla 14 vuorokauden sisällä, että siirrä se 2 päivää taaksepäin, se vahtuu siihen. Edelleen se vanha kivisyörä meni siihen retkuun, kun aina ennen oli tehnyt samalla näissä loukkaantuissa muissa. No okei. Sitten mä aloin sanoa Jumalalle, että hei, mä lähetin jo kirjeenkin, että täytyisikö mun vielä tääkin niin kuin sanoa. Herra laittaa nöyräksi, mutta mä arvostin niin paljon sitä uskoa tuloa, että mä olin saanut 35 vuoden synnit anteeksi ja uuden elämän ja matka liakaikkiseen elämään, enkä enää sinne helvettiin. Niin mä sanoin, että no okei, aamu tulee, niin mä soitan sinne. Ja mä lähdin sitten leipomosta taas aamupäivällä pois ja mä ajattelin, että mä menin kuitenkin käymään Pohjola vakuutusyhtiössä ja otan vakuutusehdot sieltä. Ja mä otin semmoisen A4, se 4-sivuisen ja katsoin, niin puolet isommalla luki, että vakuutus tai nämä vahingot on ilmoitettava ehdottomasti 14 vuorokauden sisällä, muuten se on vakuutuspetos. Häkkii kotiin ja ei vaatteitakaan pois ja ota puhelimeen ja soita, että mä oon lähettänyt kirjeen, missä mä tunnustan, että mulla on väärä todistus, mua ei ole ketään tuupannut, kun mä pelon jalkapalloa. Ja sit mä sanoin, että mun täytyy vielä sanoa, että mä oon valehdellut sen päivämääränkin. Tiedättekö se näin oli hiljaa siellä vakuutusyhtiössä, sanoi, että älä nyt vielä, kun ei sitä vielä käsiteltykään. Se alkoi puolustaa, se oli ihme, sä et ihan ikin saanut tämmöistä puhelua. Ja mä sanoin, että no, kävi millain kävi, mutta mä vaikka itse maksan sen, että mä saan taas rauha sydämeen, kun mä uskoon tullut. Ja niin sen aina sanoi, että älä nyt vielä. Ja kyllä me nyt tiedetään, että jos siellä on väärä todistus, niin ei ne nyt todellakaan sitä tonkaan perusteella muuttaa, koska ei vaan ollut ketään tuupannut. Se meni, kun mä koitin kurkottaa palloa maaliin. No, sit kävi niin, että kun mä laskin sen puhelimen, tuli se pumpuliolo. Tuli taas se lumivalkea olo, mikä oli siitä hetkessä sohvalla, kun mä olin saanut muutama kuukausi takaisin tullut uskoon. No sit mä soitan täällä Jamille, että mä kuulin, että Jamilla sama viikon lauantaina, mulla oli leikkaus siitä vajaa 2 viikon päästä. Jamilla on siellä kokouksen johto, ja mä sanoin, että se oli koko seurakunta paikalla, kun oli yhden rengaskauppia synttärit. Voinko mä todistaa, että kävi tämmönen asia, että mulla on tosi niin kuin mä haluaisin kertoa, että millai Jumala antoi mun synnit anteeksi ja mä tunnustin. Ja tiedättekö, mä siinä kokouksessa sain luvan
todistaa. Ja tähän asti, kun mä nyt teille olen kertonut, niin mä siellä intoa tämän todisteli. Hyvä olo ja jäi vaan odottelemaan sit sitä lappua, missä tulee, että hylätty leikkaus ja muuta. Ja mietin, että ei nekään painanut. Pääasiat oli saanut taas rauhan sydämeen. Ja sitten se kokous loppuu. Ja mä olin silloin, tiedättekö, niin soitin rumpui siinä semmoisessa bändissä. Ja soitin rumpui hengellisiä lauluja. Ja siinä iltana mä en pystynyt olla vasemmalla jalalla, niin kuin tiedätte, kaksi peltiä, kun painetaan yhteen rummuissa, niin ne oli kiinne pellit, koska silloin kun akillisen on revennyt yli 15 senttiä, lääkäri sanoi, että se on vielä enemmän revennyt se vanha, mikä leikattiin, niin mä vaan poliisit pasarit siinä ja odottelin. Mä en sukkaa pystynyt enää laittamaan, kun pullalaatikoita nostamaan. Odotin sitä leikkausta. Mutta kun se loppuu se tilaisuus, niin siellä etupenkissä Pori Vapaakirkossa vanhassa, vanha mummo siellä, pienet käppyrät jalat, pyörätuolis ja alkaa huituottu tänne, näytti. Ja mä katsoin seinää, niin siellä ei ollut ketään mun ja se seinä välissä. Ja mä menen se mummo viereen, mummo ottaa olkapäistä kiinni ja laittaa mun istuu näin ja laittaa sormen näin. Sä oot, uskoks sä, että Jeesus parantaa nyt sun jalkas, kun hän rukoilee, sun ei tarvitse mennä leikkaukseen. No äkkiä tuli kaikki juttuja, mä olin lukenut salaa vuoden raamattua jo sen, silloin tyttöystävät, joka sitten kuitenkin lähti, ei uskon takia vaan muuten. Niin ajattelin, että Jeesus kyllä joskus paransi ja kaikkea ja näin, mutta eikä siinä mitään, mä annoin vaan se rukoilla. Vanha mummo laski käden vaan tuohon polven päälle, rukoili lyhkäisen rukouksen. Mä nousin siitä, niin kipupiste alkaa pienenee. Tunnin päästä seurakunnasta oli kaikki lähtenyt. Vanha mummo odottaa invataksia Merikarvialle. Ja mä menin sen mummo luo sanoi ja sanoi, että hei, ei tossa jalassa enää mitään kipua. Mä muistan aina, kun se mummo sanoi, usko vaan, että Jeesus paransi se. Se oli täysin varma se mummo, mitä siinä on tapahtunut. Ja kyllä mä itsekin sit täytyi vielä kolmas uneten yö, koska mä paineskelin sitä akillesjännettä. Ja kaikki, kukaan ei ollut voinut valehdella, tuli aamuyö, mun oli pakko lyödä verkkarit jalkaa, asu Pori keskustas ja hyppäsi 100-200 loikkaa sillä jalalla siinä ja testasi oikeasti. Seuraavan päivän mä menen ja lyön leikkausmääräyksen kirurgi käteen ja sanoin, että lujes tuosta, katso, jaha, verteleikkaus, varaudutaan jännesiirtoon YMS, maksusitoumus vakuutusyhtiöltä 6 000–11 000 mummo markkaa. Sitten mä annan tuo akillesjänteen sinne ja sanoin, älä vaan tämän kanssa minkä leikkauksen, mitä tämähän jää terve. No kyllä mä se tiesin sit jo itsekin. Sitten mä soitan sille lääkärille, lähettävän lääkärille, että en tiedä mitä ajattelet, mutta Jeesus paransi mun jalkani tuossa lauantaina, kun yksi mummo rukoili mun puolestani. Se oli hiljaa lääkäri, sitten alku tulee holtittomia, sanoi kirosana ja kaikkea. Ja mä sanoin, että voisitko sä lähettää mulle se leikkausmääräyksen, että mä haluaisin se ottaa muistoksi. Ja sanoin, no voin mä se lähettää, mutta kun ihmisillä on tällä epäuskoa, niin älä nyt hävit sitä vielä. Inhimillinen ajatus uskomattomat lääkäriltä. Sitten mä soitan Sakari Oravalle, sanoi sille, että mulla olisi leikkausaika ensi viikolla, että muistatko, kun mä olin 3 vuotta takaisin, kun leikkasit mun jala. Muista, hän on tosi sydämellinen lääkäri. Ja sitten mä sanoin, että yksi mummo rukoili mun jala puolesta lauantaina, kaikki repeämät meni umpeen, että mä peru se leikkauksen. Sitten se sanoi, kiitos Jumalalle. Sakari Orava on uskova lääkäri silloin, mä en vielä tiennyt. Ja se sanoi, mutta Markku, muistat, kaikki lääkärit ei usko. Mä sanoin, että mä näin jo yhden. Näin siinä käy. No sit mä soitan vielä valmentajalle. Ja sit oli, ajatelkaa, 2 päivää alkoi koko kesäsarja. Mä soitan valmentajalle, että en mä tiedä mitä sä ajattelet, mutta mun on nyt annettava kunnia sillä, kenen se kuuluu, että sä tiedät sen ja mä tiedän, että mun piti koko kesämen peleistä ohi ja sit vasta talvella alkaa treenaa. Mutta yksi mummo rukoili mun jalapuolesta lauantaina, kaikki repeämät meni umpeen, että Jeesus paransi mun jalkani. Valmentaja nauro, se ei ollut ivallista nauru, vaan hän sanoi, että ihan oikeesti vai? No mä ajattelin, ihan oikeesti. Mä menen 2 päivän päästä suoraan siihen peliin, en ollut treenannut 3 kuukauteen tietenkään, mutta ei maalitekijä siihen aikaan tarvinnut niin paljon kuntoa, kun laittoi vaan pallot maaliin joskus. Ja niin mä menen pelaamaan ja kaverit, joukkuekaverit katsoi koko alkuveryttelyt, koska se jalka pettää. Mutta eihän se petä, silloin kun Jeesus parantaa, se on täydellistä, ei siinä ole mitään arvailuja, että joo, vuoden päästä se ehkä sitten on valmis, kun vaan uskot ja uskot. Jeesus kun parantaa Raamatus, niin tapahtuu heti. Se on ero näihin tämmöisten saarnaajien, mitkä koittaa vaan uskoa omaa uskoosi ja kaikkea. Ja
Mä pelasin peliä, kiitos Herra, oli jollain tavalla Herra halusi näyttää. Antoi mut ehkä 2 maaliakin, voitettiin 3-2, että jalasta tuli vielä parempi. Mutta kuitenkin se kaikki ja se tärkein, mikä siinä oli hieno asia vielä, niin ajatelkaa, että se mummo kertoi mulle jälkikäteen. Se mummo kertoi mulle, että Pyhä Henki puhui hänellä Merikarvialla 2 päivää ennen, että mene Pori vapaa seurakunta, ota Inva taksi. Ei se edes tiennyt, missä Pori vapaa seurakunta. Mutta se taksikuski tiesi ja se toi se mummo sinne. Ja niinpä siis sanoi, että Pyhä Henki sanoi, että sä rukoilet tänään jonkun nuoren miehen puolesta. Mä olin nuori 24 vuotta takaisin. Että sä rukoilet nuoren miehen puolesta ja se parantuu. Ja sä oot häntäkin jännitti tosi paljon, kun mä todistin sen todistuksen ja Pyhäkin näytti, että se on tuo. Me ollaan inhimillisiä, vaikka hänenkin käsien kautta oli parantunut, niin silti hän vähän jännitti, että millään mä nyt kehtaa. Ja, mutta näin siihen kävi ja se oli hieno tämmöinen niin kuin todistus siitä, että Jumala tiesi tuo koko prosessi. Ja Jumala tarkoitus oli siinä opettaa mun raamatupaikka Johannes 8:31-32, mitä ikinä voi unohtaa. Jos te pysytte minun sanassani, niin te olette totisesti minun opetuslapsiani. Te tulette tuntemaan totuuden ja totuus tekevät teidän vapaaksi. Ja se oli se suurin opetus. Ja niin Raamattu sanoo Jaakob 5:16, tunnustakaa siis toisillenne syntinne ja rukoilkaa toistenne puolesta. Vanhurskaan rukous on harras, jos se on harras, niin se voi paljon. Eli tässäkin on yksi, että miksi on paljon sairautta. On syntiä myös edes tässä. Ja silloin Jumala sanoi, että tunnustakaa toinen toisilleen syntinne, että te parantuisitte. Sekä ei varmaan aina tapahdu, mutta näin Jumala ohjeistaa meitä. Ja sitten haluan vielä muistuttaa, niin kuin tänään on muistutettu siitä kaikkein tärkeimmästä. Muistetaan aina, että ei se ruumiillinen parantuminen pelasta vielä ketään. Ei se akillesenteen parantuminenkaan mua olisi pelastanut, vaikka se tuli tosi hyvää kuntoa. Vaan se on tärkeintä. Tärkein parantuminen on parantuminen syntisairaudesta. Sen Jumala tekee heti jokaisen ihmisen kohdalla, kun ihminen tunnustaa ja hylkää syntis välittömästi Herra parantaa. Synti erottaa jokaisen ihmisen Jumalasta. Synni palkkaa kuolema ja iankaikkinen kadotus siellä helvetin tulessa, siellä rikkijärvessä, mistä me tänään kuultiin. Synnistä on päästävä eroon. Siinä voi auttaa vain Jeesus, Jumala poika. Ja Jeesus auttaa jokaista, joka tulee nöyhtyä hänen eteen. Ja on siinä avoimena ja ei selittele mitään. Jumala on antanut kaikki valtuudet Jeesukselle syntiasioissa, koska Jeesus sovitti ristille synnit, niin siksi Jumala on antanut hänen valtuudet antaa synnit anteeksi sille, joka hänen eteen katua tulee. Me kuultiin jo tänään, että kuolema voi yllättää. Te seurakunnassakin moni yllättyy tästä hukkumistapauksesta. Mutta itsekin jo parin viime viikon nähnyt otsikkoja. Muistatteko Brasiliasta? Putosi lentokone toissa viikolla. Keskelennon kylä päällä alkoi vaappua ja meni ihan spiraaliin ja muutamassa sekunnissa pamahti siihen esikaupunkialueelle. 62 ihmistä lähti ajasta ikuisuuteen. Hetkestä, mitä ei ikinä olisi voinut arvata. 3-4 päivää takaisin oli norjalainen huippuhiihtäjä, 18-vuotias huippulupaus. Keskehiihtotreeni, sydän pysähtyi. Nuori nainen kuoli siihen. Ja kun mä olin tuolla Espanjassa nytte, niin silloin mä luin lehtiotsikko koko salibändipelaaja, joka pelasi korkeimmalla tasolla Suomessa salibändiä. Tyttöystävä vieressä yhteen yönä, sydän pysähtyi. Oli kuolleen siinä tyttöystävä vieressä aamulla. Ajatelkaa, kuin äkki ihminen ei voi yhtään arvata. Siksi nämä kaikki muutkin veljet ja sisaret, jotka on kehottanut tänään, että laita asias kuntoon Jumala kanssa. Se on se meidän elämä tärkein asia. Ei ne palvelustehtävät ja muut, ne on armoa, että me saadaan auttaa Jumalaa. Ja se on tärkeää, mutta että me itse päästään perille. Ja se, että me valvotaan tilamme. Mutta jos tänään täällä tosissaan joku, joka olet kokenut, että viime viikkoina, päivinä, Jumala on kutsunut sua. Ja sä oot ajatellut niitä iankaikkisuusasioita, niin tänään sä oot kuullut sen. On ne 2 määränpäätä. Ja Jeesus ilman muut halusi tänään pelastaa.
Mutta Jeesus vaatii sun lupas. Jeesus odottaa, että sä luovutat elämä Jeesukselle. Tunnustat Jeesuksen syntisen elämäs ja hylkäät se syntisen elämä niin sanotusti Jeesuksen jalkojen juureen. Jeesus antaa sun syntis anteeksi ja pesee vedellä, Golgatalla vuodatetulla vedellä. Hän pesee, koska hän on silloin jo sovittanut sun syntis. Hän pesee puhtaaksi kaikesta synnistä. Ja sä saat antaa Jeesuksen luva tulla sun elämä herraksi. Ja Jeesus tulee. Ja se on kulminaatiopiste ihmisen elämässä. Sä synnyt uudesti ylhäältä. Ja silloin alkaa niin sanottu uusi elämä. Mä oon saanut tätä uutta elämää kulkea 24,5 vuotta. Ja ei ole ikinä tullut kuulokkaan se, että voisi edes ajatella, että johonkin asiaan se vaihtaisi. Kysymys ei ole mun voimasta, vaan siitä, että Pyhä Henki vie me perin lasti, jos me seurataan loppuun asti Jeesusta. Ei ole kerran pelastettu, aina pelastettu oppi. Se on valhetta, mitä paljon opetetaan. Ihminen voi Raamatun mukaan oikeasti lähteä siitä pelastustieltä pois, jos hän itse niin päättää. Ja Jeesus on surullinen silloin. Mutta siunausta kaikille ja muistetaan aina, tärkeintä mitä Jumala meistä ajattelee, eikä niinkään se, mitä ihmiset ajattelee. Aamen. Rukoilemaankin vielä loppurukous siihen. Joo, kiitos Isä Jumala. Kiitos Herra tästä. Me ei siis sano telttajuhlat, Herra. Tämä on Herra suuli seurat. Kiitos Herra, jotain vanhaa Herra, hyvää on näissä Herra. Kiitos Herra, ja muutenkin haluat aina muistuttaa sanasta, että ne muinaiset polut, ne ei ole muuttunut miksikään Herra. Ei ole mitään uusia polkuja, mitkä johtaa taivaaseen. Me kenenkään kohdalla, vaan ne muinaiset hyvät polut. Ja kaikki, Herra, mitä me ollaan saatu, niin kaikki on sinulta. Sä sanot, että mitään ei voi ottaa taivaasta, jos ei anneta. Mutta kiitos, että sä annat, Herra, jokaiselle sydämelle, joka, Herra, sinun edessään on, Herra, vilpittömänä. Kiitos, että hoidat myös niitä muitakin asioita, Herra, mitä me elämässä on. Sä sanot, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskautta, niin kaikki muukin teille annetaan. Kiitos Herra, että siunaat ja saadaan vielä yhdessä rukoilla tähän oikein Isä meidän rukous, minkä sinä Jeesus olet opettanut, että saadaan kaikki osallistuu tähän suuliseuroihin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Aamen.